Elokuva-arvostelu. Kaappari. Mä tulin tekemään elokuva-arvostelun kaapparista, kotimaisesta leffasta. Se perustuu tositapahtumiin, lentokonekaappaukseen. Ja se oli ihan jees, mutta se juoni oli siinä aika helppolukuinen, että jos pitäisi hyvää antaa, niin näyttelijät oli hyviä ja osas roolinsa, mutta juoni oli aika helppo arvata, että en mä nyt tiedä, että jaksaisiko sitä uudelleen katsoa. Mikä elokuvassa oli parasta? Parasta oli se loppuratkaisu. Sitten lopulta selvisi, että kuka oli Roisto ja kuka ei. Vaikka se oli kyllä arvattavissa jo. Puolessa välissä leffaa. Mikä elokuvassa oli huonoa? No se, että se loppui ehkä vähän liian lyhyen. Loppuun kohden se vaan meni entistä hauskemmaksi. Elokuva kertoo ajasta 1970-luvulla. Oliko elokuva uskottava? Oli se sinänsä. Kyllä siinä oli hyvin onnistuttu kuvaamaan ne 70-luvun lentokoneet ja sitä toimintaa ja sille. Jäikö jokin kohtaus erityisesti mieleen? No se lentokapteenin huuvari siinä kaappaustilanteessa sanoi, että tää on Suomi, ei täällä tehdä lentokonekaappauksia. Kuinka monta tähteä annat elokuvalle? Tähän tämän videota tähdettä, niin mä antaisin sitten 3. Werneri.net